touch her gracefully. And baby, I've been doing all I can, and baby, I'm not built to fight like Undertaker, but you know I just need a little training, and now I'm a little too much. We get stuck in this place where Tervetuloa mukaan Leville. Tällä kertaa ollaan Polestari jäärata talvitestiolosuhteissa ja meillä on täällä hieno kattaus Polestar 2, 3 ja 4 normiautoja ja sitten täällä on tuliterät just esitellyt Polestari Arctic Circle-malli, johon päästään myös kyytiin. Eli ensin mennään testaamaan Polestar 2 ja 3 ja 4 ja sitten vielä lopuksi päästään oikeiden kuskien kyytiin tonne Arctic Circle-autoihin. And then we have this how it's sensitive the throttle is. So we can go by just having the more softer setting, you can say. Yeah. And the steering setting, it's up to you. What you want to begin with? I think we're gonna start with the Tokyo one. Yeah. And then the active suspension. We have 3 different settings. But we recommend now when we are out driving on snow that we use the soft setting. Okay. And the reason is that for what it's quite bumpy, but also the transition between having grip and no grip, it's more smooth when you have it on the softer. That's good. And then we have, it's up to you also a little bit, but we can start by no regen. Yeah. So you can also get this feeling of how we configured the transition between and the feeling in the pedal. Yeah. Because in the first, when you push it a little bit, you are just using the regen. Yes. And then transition between brakes, and then it goes into the physical Yeah. brakes and how smooth it is that you don't really feel how it transforms into this between these 2 stages, you can say. That's good. So yeah, please go ahead and we go out to the stage 3. This way. Yeah. So we go straight out here and then we take a left. So we make a little bit of stop here. So here is the 3, the stage 3. Okay. So we start here and then and up here and go around. So here's the one. Okay. Good. I see it. Where do we get those wipers? Wipers is in here, in the wheel there, exactly. No, it's off. Yeah, you see that it's been now it's polished a little bit in the icing. So this is the non-performance model, but it's still the all-wheel drive, and we have all the power. Okay. Even if it's not the performance model. Yeah. So it's the quickest one out there now. Okay. With the 544 horsepower. That's what you need on the ice. Yeah, exactly. Here you have to slow down because this corner here is 180 degrees with also off camber, you can say, that leans out. Yeah. And then somebody has speed there. yes. So to have a little bit more, too much power out, you will get slide, and then it's almost zero time to correct it. It's really fast. Yeah. Good. And here you have to slow down a little bit, and then here is a really icy part that you will feel. Good. And then this corner here is also a thing to remember, that it steers in here on the right, and then in the middle of the corner here start to slow down, and then really turn right. Oh, you made a lap. And a good thing to remember is to try to get your sight up to see where the corner is ending and where the next one is. I know it's not easy because it's so much snow. Yeah. But try to keep an head up. And also a thing that we usually say is to go slow in and fast out instead of going fast in and slow out. Yeah, or fast in and far out.
to able to test these cars in these conditions is super nice. Yeah, like you can feel it on the road how well they are driving. Yeah. Now you can get the preciseness of the suspension and steering and the powertrain. Yeah, and how the car behaves, Yeah. and how balanced it is. Yeah. And that's put into a lot of hours put into how the car should act. So first of all, we have a good platform to start with, since we have the battery so low mounted in the middle of the car, low center of gravity, and then on top of that we have this 50-50 weight distribution. Yeah. How is that's the power in this car? Is it 50-50 the power? It regulates depending on the situation. Okay. But if you really floor it and you are in a straight line, you have this 50-50. Yeah. And then depending on then it's moderating the power between the front and the rear axle, depending on the situation. Yeah. And it's typically in these conditions that these cars and the chassis is developed in the northern part of Sweden. Yeah. And the reason is that it's if you can get a car to behave in a controlled way on this type of surface, you know that it's really, really good on tarmac as well, Yeah. in dry conditions. The benefit is that if it's like in slow motion when you go on ice, and how the car behaves. And then you can really fine-tune things and find things easier than on tarmac. That's right. And even now that we have the ESC systems on, it's getting quite nicely. Like Yeah. you're not gonna be out of control, but it's letting you a little bit. Yes. Put the car in the sideway. Exactly. And I feel that it's a good way to learn this track, because when this car is really helping you, you know that on those places when you're going the ESC off, Yeah. you have to take a little bit careful. Of course, Then you yeah. know. Yeah, this one is really slippery. Yeah. Good. And the key thing is to make these cars feel safe and predictable to drive. And you do it by really having this natural feeling and the balance of the car. So you can feel how the car moves, and no surprises Yeah. in the movement. And I would say it's a good grip, even quite on good. this surface with these Michelin tires. And is it the same tires as in all of the cars we're driving here today? Like different size, but Yeah. the model. of Yeah, the exactly. size. Good. And what we can do is, if you slow down a little bit, we can change the throttle response now to this more powerful, more quicker. I think that you'll feel it directly. As soon as you push now, it's more faster in Oh, yeah.
How do you think the car behaves? I think it behaves somehow more better than the 3. Maybe the center of gravity is lower, and I mean, of course, there's a lot of differences, but on an ice track, this feels better, more like predictable than the 3. And you still have the ESC on, so it will be differences when we release it, because then you will have this more raw feeling on the car without the system interrupting so much. Yeah. Have you been here at Lapland before to drive like this? Not here. I was in Luleå a year ago. That was the last time. Yeah. On ice, but not here. It's super fun to learn how the car behaves in this type of condition. Yeah. You can definitely feel the sporty DNA behind the car. Yeah. Like really. Maybe the most biggest problem for the fully electric cars is that there is so much power that how to distribute the power. Yeah. It's not easy to be powerful, but also like smooth. Exactly, to use it instead of just spinning and have control over it, basically. Yes. How do you feel about comparing number 4 and number 3? You have been driven those. Like on. Yeah, they are different. Yeah. And the 3 is the more heavier and bigger car, and it's all the key feature of that one is the torque vectoring system. Yeah, that's a really unique feature, along with the air suspension. So it could do really nice things. We have been off-roading those vehicles. Oh, really? Yes. At this point, can we take it off? Yeah, of course. So raising up the suspension and then take use of the torque vectoring system off-road, it's a really nice feeling, and it could do more than expected when we driving in really hard conditions. What is the hardest place or roughest place you have put? It's in Germany. We were at a place that Bilsterberg. So it's a racetrack with also a really nice built off-road track. Yeah. That many other brands has been it's even more focused on off-road than our vehicles, but we made it through that track with ease. So we showed our guests how versatile that vehicle is. Yeah. That you can go on long trips on a straight, nice highway roads with the comfortable settings, and then with the flip of a button you can go off-road, raise up the suspension and go out, and then you can push of another button, you can raise it down and get this really sporty way of acting and take it on the racetrack. So we did all the elements. But this car it has other features which is nice. It's a little bit smaller and more powerful, more nimble than the 3. But even though we have a really nice size inner volume, you can say, with a big back seat and you sit comfortable here. Even though I'm tall, and the guy back to me has a really nice. Yeah, the sporty mode really gives a lot more freedom. Yes, for the drivers, it does. But yeah, this car, like the back seat is, I cannot say it's the best place in this car, but it's really good place. I mean, this is, of course, driving is the number one, but the back seat is really nice for this car. The privacy without the back window and everything.
Yeah, exactly. So it's really roomy for this type of car. Yeah. But we're really proud of how it behaves in different conditions. That we can make it really comfortable, and then we can choose with this active suspension that we want it to be more aggressive and stiffen up it, and it behaves like we want it to. Yeah. But yeah, I think there is actually amazingly big difference between the number 3 and number 4, like the driving dynamics. Yeah. This feels a lot more sportier than the number 3. Yeah. I wasn't expecting this big of a difference. Now we want to differentiate the cars a little bit, so it's not the same. Yeah. But still have the sportiness over it and fun to drive. Yeah. And also like the steering, how you feel connected with the front wheels, and also the braking, that you have this good feeling about the brake. That's quite stiff, and then you feel it doesn't make any difference if it's on electrical motors braking or if it's the disc. So that we wanted to achieve, have this natural feeling. Yeah. So compared, I haven't driven the number 2 on an ice track. What can I expect from that one? It's a little bit smaller car. Yeah. It also has quite much power, but it's a little bit more nimble as well. Yeah. But it's also really, really enjoyable to drive. You want to try to see how it feels with the harder suspension? Let's go to Tokyo. Yeah. So now it's the firmest the active dampers are. Yes. On a plain road, like when you're trying this, the difference is not that big, but you can feel the difference. But I guess it's on faster. Yes. When you're driving faster, you're gonna notice the differences a lot easier. The more speed you have in the corners, the more difference you feel. Yeah. And but of course, if you're driving on a straight road, you will then feel the softness of the damping just going, and how it takes the bumps, of course. Yeah. But when you're starting to really turn and feel the body roll, and how different the car feels when you're going faster. Yeah. It's starting to get slippery. Yeah. So, are you driving a Polestar? Which model? Personally, I drive the Polestar 2. Okay. So that's one take me from A to B to work. Yeah. But if I can choose, I would have the 3. I like to be just comfortable. Yeah. Being relaxed. Yeah. You can feel on the corners correct me if I'm wrong, but you can feel the damping is different in the corners. Yes, yes, it is. I have to stiffen up. Yeah, more. Quite a lot actually. Yeah. And that's also a thing that we wanted to achieve, and that we want really to have a different feeling. Yeah. It's not like we just push it and it's hard to feel. It should be differences. Yeah. Any tips for the driving the get? Yeah, to get quick around, it's to have you place the car really, really close to the inner corners, you can say, and then
then when you have the drift out, be not so quick movements. It's just a little bit slow on the throttle, and so when you get the swing, no certain moves. It's like slow. You have still the grip on the front axle all the time. Be smooth. And then when you brake and turn, you can feel in certain speeds that the backside will go out when you actually brake, and you move the. It's like good. Because when you translate the weight when you brake, the mass of the weight is going forward and lifts up the back, and then the back is be lighter, and then you go up with and easier to have the drift, you can say. Yeah. A bit. Good. We can have, if you want the last lap, or how do you feel? One more. One more. Yeah. Of course. If you feel safe enough. Yeah, of course. So when you get up to speed, you can notice how easily it is to get this slide. But now we set it off to the softs. Yeah. Because that helps you around. That's good driving. Good. Yeah. Yeah. You feel confident with the car? Yeah, No? definitely. Yeah, a lot more confident than, well, not a lot, but I think this one is easier to drive on an ice than the number 3. Yeah. So when you feel secure about the car behavior, then it gives you confidence to really take it and drive it with confidence, you can say. Yeah. It's going good. Here you felt when you start braking and Yeah. turning how the car transforms that weight distribution to the front, and then the rear axle gets a little bit lighter, and then it turns in like this. Good. Thank you so much for everything. For Yeah, no problem. Täällä on pari tämmöistä ympyrää, missä voidaan vähän kikkailla Joo. ja leikkiä, mutta nyt kun ajetaan pujottelurastia, niin täältä vaan heitetään tämmönen upari ja Joo. jatketaan tuonne. Ja. Sitten tässä voi ottaa vähän vauhtia tässä suoralla, ja tuossa alkaa semmonen toinen pujottelu, missä on vähän pitemmällä välillä vaan nämä keilat. Ja. Toiseksi viimeisen kohdalla saa jo alkaa vähän jarruttaa. Sillä tulee sitten U-käännös ja lähdetään niinku toiselle kiekalle. Ja. Voiko tässä sporttitilalla ottaa heti käyttöön vai? Voi, mutta jos ajat vaikka yhden kiekan Joo. ensin, että näkee, silloin se on kivempi nähdä se erokin, että Joo. eihän se ota niinku ajovakausjärjestelmää ei ota pois päältä, mutta se antaa vähän luistaa semmoinen. Tuntuu, että toi 4 mun mielestä otti jonkun verran enemmänkin pois sitä kuin 3, Joo. mikä oli, kun radassa sit ero niin paljon tai muuta, mutta Sitten se vastaa jotenkin paremmin kaasuun tuolla Niin on. sporttitilan päällä. Niinku Joo. se, se on totta.
kiilottuu, niin se... Tässäkin se aika paljon vaihtelee just nämä kohdat, mitkä on enemmän kiilottunut, niin ne on kyllä selvästi. Joo. Paljon tässä olisi hyvä olla vauhtia tässä isommalla slalomilla. No kyllä tässä vähän lujempaa vielä kestää mennä. Siinä kannattaa ottaa sieltä suoralta niin jo vauhtia, joku 70, että siihen tulee niin vauhilla. Niin silloin sä pääset niin sitä ekasta lähtien, sun pitää niin keskittyä siihen ajamiseen. Nyt kun tää menee vähän niin välillä, se kierrät vähän niin liian kaukaa, niin se tuleekin aika paljon jyrkempi siitä mutkasta. Sen huomaa tuossa heti sitten, kun sen oikein silleen nätisti ja smoothisti niin pääsee meneen, niin silloin siinä pystyy piettämään sitä vauhtiakin aika hyvin. Tässä vähän vauhtia siihen. Jotenkin tosi hankalaksi saada semmoisen niinku... Kokeilepa vähän ajaa tuossa ympyrällä, niinku, että saako sen, löytyykö siitä niinku semmonen, sekään ei oo kauhean helppoa, vaikka tuntuisi, että eihän ympyrä on muuta kuin ajaa ympyrää, mutta että yrität viettää sen koko ajan niinku sladissa, niin siinä pitää olla aika aktiivinen sen kaasun ja ratin kanssa. Perä, itse koen, että tuo perä on hirveän hankala saada niinku. Mä en saa sitä perää kunnolla irti. Joo, silloin kun se lähtee, niin silloin sun pitää kääntää vähän enemmän siitä ja nyt kaasua. Ja pian kaasua. Joo. Niin joo. Ja taas sinne päin ja kaasua. Pitää olla niinku aika aktiivinen, kun se pito vaihtuu tässä just kun se kiillottuu jostakin kohtaa. Ei oo helppoa. Ei. Näyttää helpolta. Se näyttää kun ammattikoski kun tekee sen. Sitten se just tuolla missä ei oo kukaan käynyt, niin siellä on paljon parempi pito. Joo, niin sit se on helpoin olisi pysyä tässä keskellä. Niin on. Onnistuu. Kumminkin kun tottuu tässä sähköautossa on kyllä se makea, siihen kun tottuu vaan käyttää sitä kaasua. Se on niinku volumenappi. Siltä tulee niinku kyllä sitä tehoa. Tää on melko tiukka. Tulee lohikeitot kohta ulos, kun vyöt on niin tiukasti. Se on myös jotenkin voimaa tulee niin ärkästi, että sitten jo oma kaasu alkaa jo niin tiedätkö, pehmeä, että... Joo, hyvinhän se aina välillä menee niinku pitkän matkaa ydin. Just tää, kun tässä on niin paljon vaihtelee tää pito, niin tässä joutuu tosi paljon pyörittää rattia ja sillä kaasulla niinku sitä.
ajettu, niin tässä on ehkä vähän parempi pito, mutta Sano, kun sulle tulee paha olo, mä luulen kyllä, että saat. Ei nyt ole, mutta äsken kun oli just vetä sun mahan täyteen, Joo. niin kyllä se vähän, silloin se voidaan välillä vetää sitä. Varmaan aika lähellä noita tikkuja. Joo, ja semmoisella aika pienellä liikkeellä, niin silloin se menee aika hyvin. Se pitäisi saada niinku selvästi jo paljon aikaisemmin pitäisi saada niinku tuo suunta muutettua, mutta sama homma niinku tuossa ympyrälläkin, niin se pitää melkein jo vähän niinku ennakoida sitä. Pitää olla niin nopeasti tehdä niitä muutoksia, justiin kääntää tai panna lisää kaasua tai jotain. Jos me yritän vaikka sanoa, että nyt kaasua tai niin se on mennyt, se tilanne on mennyt jo ohi. Mutta kun mietit, että tää on mitä 2700 kiloa vai 800 kiloa painaa, niin aika makeasti menee niin isoksi. Kumminkin niinku taas se lähtee niinku just siitä oikeasta kohdasta kääntyy. Joo. Se on tällä puolella mun mielestä helpompi, kun tähän pääsee niinku vauhilla niinku tulee. Tuolla se menee pari ensimmäistä keppiä menee vielä niinku siihen vauhin ottamiseen. Tässä pääsee heti ja nyt sinne ja heti sinne. Ja taas sitten vaan. Hyvä. Tällä puolella se menee vähän niin, pari kepillistä menee sinne ennen kuin se alkaa. Kyllä se huomasin just kun se pikkusen antaa vetoa sille, niin se lähtee niinku just siitä oikeasta kohdasta. Katsotaan pienempää ympyrää vielä. Mikäs fiilis yleisesti näistä autoista, kun josta alkaa paljon muitakin, niin miten niinku tuolla jää? Kyllä tää on niinku mun mielestä tosi hyvä niinku just tämmöiselle niinku ammattilaiselle, niinku, kun siinä on se tuntuma tosi hyvä. Ja sitten me tykkään tuosta ilmajousituksesta niinku tässä autossa. Niinku, se antaa semmosen niinku, se parantaa sitä pitoa, koska se on semmonen herkempi siitä just siitä alusta.
hyvän tuntuman ja hyvän pidon. Ja ajanutkaan, mutta noissa on 3 ja 4 ainakin huomaa, että on jonkun verran eroa. On Joo. kyllä, että... Oot sä ite päässyt näin nyt paljon ajamaan? No, Noilla taidat enemmänkin. mitä? Noilla sä taidat enemmänkin olla ajanut. Joo, kyllä. Mutta minä kävin silloin kun tuli nämä autot ja mä olin ensimmäinen täällä meidän firmasta paikalla, niin minä sain niin valita, että millä autolla minä ajan nämä ja sitten kyyditykset niin sinne vasen. Niin mulle tuli tosi nopea, että se on tämä se auto. Okei. Minä tykkään tästä kaikista eniten. Tää on varmaan Vaikka mä oon halvin kaikista, mutta minusta mä oon niin kaikista paras. Joo. Ja tästä lähtee rataan, tätä kierretään ja Joo. voidaan puolessa välissä vaikka jos haluat niin vaihtaa suuntaa ja Joo. sitten ohjaustuntumaa vai laitetaan sitten vaikka kun oot muutaman kierroksen ajan, niin muutetaan ohjaustuntumaa ja Joo. one pedal drivingia kokeillaan sitten ja viimeisenä sitten tuo sporttila laitetaan. Joo. Mutta ei kaikkia kerralla, että erottaa sen sitten sen pikkusen Joo, vähän huomaa, että on manteissa lunta. Joo. Joo. Minä luulen, että nyt tyhjensi niitä, mutta ei ne tyhjentänytkään. Siksi vaihdettiin äsken autoakin tuon. Joo, okei. Hyvä tasapainotus siellä. Niin. Joo, nyt kun joutuisi lähteä ajahden pääkaupunkiseudulle, niin voisi olla vähän tarinaa. Alusta tykkäisi hyvä. Joo. Tämähän on niin koko matka niin jäätä tämä aluetta, että on jäävytettyä maastoa. Joo. Tässä on niinku suoalue, mutta tuossa on metsä. Siinä aina kun hakee ulkoavaajan sisälle ja samalla tasaisella nopeudella sitten kesken kurvin pystyy lisäämään sitten sitä vauhtia. Joo. Jarruttaa ennen sitä kurvia, ei kurvissa. Joo. Tässä on tosi tiukka sitten. Joo. Tämäkin kun haet sieltä vähän pyöreäksi, niin Joo. se muuten ahdistaa sitten tuossa keskellä. On sekin autolla kuitenkin ajanut ilmeisesti, kun äsken otteet on semmoset luottavaiset, että No joo. Kyllä sitä, ainahan sitä on nauttinut autolla ja mistään. niin. Kiva olisi enemmän jäälläkin ajaa. Tosiaan ei ole hirveästi ohjaajakokemusta, niin Joo. siinä kuitenkin oppii sitä autoja tuntemaan tai huomaa niitä eroja ja no näillä on tosi kiva kyllä ajaa siis jäällä, että kyllä näissä huomaa, että tässä on satsattu tohon ajodynamiikkaan, DNA:han. Joo. Minä en kyllä ymmärrä kovinkaan hyvin näitä tekniikkaa, mutta että miten se saa tuo keskilukko niin, toimimaan näin hyvin niin näissä niin nelivetoisissa autossa, että se toimii tällainen niin näinkin loogisesti. Joo. Että tuommoisen mekaanisessahan se on helppo sinne. Helppo ymmärtää, Niin, mutta että sä pystyt sinne syöttämään semmoisen, että se toimii niinkö. Mutta tämä on kyllä, minusta on toimii tosi hyvin. joo. Mä niin tykkään ajaa tällä tukevalla ohjaustuntumalla, katsotaan tykkääks niin. Vähän ehkä rauhallisempia tai Niin. kivempiä. Voidaan käyttää sillä kevyelläkin, jos haluaa. Tää on kyllä vähän jyrkempi. Tuntuuko miltä se ohjaa? On parempi on. Joo. Kokeillaanko kevyttä? Voit se koittaa, mutta se voi olla, että se Mennäänkö liian kevyeksi? Ehkä menee joo. Mä luulen, että toi tukeva oli. Joo.
Driver on ihan toi Model 3 Tesla. Kyllä se on ollut 4 vuotta nyt mulla ihan ok ollut, mutta ei ehkä tuu toista Teslaa. Okei. Kyllä voimalinja on mun mielestä aika kiva. Kyllä mä ihan tykkään sillain, ja se on aika tilava auto ja muuta, vaikka se on pieni riisikipun näköinen auto, mutta ehkä seuraava on joku muu sit brändi ja en ehkä enää sillain niin arvostaa, että se on se pääjohtaja on omanlaisensa kaverin. Haluatko kokeilla tuo one pedal driving? No voit laittaa joo. Eli otetaan vaikka pois sen, eli nythän se niinku rullaa ja niitä. Joo. Joudut jarruttaa sitä. Joo. Ja äsken oli toi keskiö. Joo, matala. Toi matala. Se voisi ehkä laittaa päälle, tai se enemmän. Laitanko vakioksi vai? Pistä voi vakioksi. Joo. Eli nyt se on niinku suurimmilla Joo, tavallaan, että se itse jarruttaa sitä. Joo. Ja sitten laitetaan tuo sporttila kohta päälle. Tää on kyllä mun mielestä niin kuin näistä, siis vaikka tää on niin kuin edullisin malli näistä ja muuta, niin kyllähän tässäkin näkee, että tää Polestar 2 on siis tehty ihan huikein hyvin tää ajettavuus tähän näin, että noissa on tietysti enemmän massaa noissa 3. ja 4. ja vaatii enemmän ehkä alustalta ja tuotu mukavuutta ja muuta, mutta kyllä tästä ajamisen dynamiikka on niin kuin ihan todella hyvin kohdillaan tässä 2. myös. Kiva ajaa kyllä. Aika paljon näppärämpi vielä, että ehkä vähiten tykkäsin tosta 3. jollain tapaa itse, että 4 oli vielä vähän loogisempi ajaa kuin toi 3. Joo. Sehän on aika huomattavakin se massan muutos, mitä nuussa. Kyllä. Mikä on hirveän sähköauto ihminen ollut aikaisemmin, mutta nyt kun mä tulin ja pääsin kokeilemaan näitä, niin mä oon johtanut siihen, että mulla on 2 vuotta vanha semmonen 530 Femari M-Sportti, niin vaimo piti käydä jo täällä näyttämässä sitä ja me käytiin tälle toimitusjohtajalle, se kuvasi sen ja se on lähettänyt Vetterille siitä ja laskee sitten tarjouksen, että loistavaa. Myös tosin juuri tämän auton. Okei, mahtavaa. Että äkkiä kääntyy sitten se. Joo. Minä tykkäsin siis niin positiivisesti tästä, että joo. Aika loistava juttu. Joo. Olen tiennyt tietenkin brändiä, tai niinku sillä lailla tiennyt, mutta nyt kyllä teki kyllä minun niin nopean vaikutuksen kyllä, että on jotenkin niin hauskaa. Kyllä. Joko kokeillaan tätä? Koetetaan vaan. Nyt se antaa vähän luistaa. Joo. Annetaanko olla nuo jarrut jutut? Nämä on hyvät näin. Joo. Mennään ainakin näin nyt. Ei muuteta liikaa. Niin, kyllä, niin. joo. Minusta ottaa hyvin kiinni tuo rengas. Yllättävän hyvin. Tai no sen oot ammattilainen, mutta niin yllättävän hyvä pito jotenkin ajattelin, että varsinkin tällä iltapäivää kohden niin olisi huonompi. Ja normaali nastarengas, ei kyllä mitään. Hienosti. On mahdoton tuo kiihtyvyys. Tietenkin siinä sulla nyt on sähköauto tuttu muuten, mutta niin sillä niin tulee näin sen tuo teho niin mahdottoman äkkiä näin sen sähköauton. Se on niin välitön kuitenkin, että nuo on kyllä nuo ralliautot, niin sitä kyllä vähän tavastua, kun se ei oo niinku se mihin on tottunut ja niin. Siinä on vielä semmonen se millä mietään, että kaasupohjaa kun ajaa, tuossa pystyy ajamaan niinku
pithän pitkä aika kaasua pois. Joo. Niin kun löysät kaasun, niin et voi löystää kokonaan sitä kaasua. Joo. Sinun on pidettävä pikkusen kaasua päällä. Kun siinä menee joku siinä tapahtuu, niin se ei sitten toimi. Tai se kadottaa tehon niin vähäksi aikaa. Joo. Niin sinun pitää joutua niin vasemmalla lailla jarruttaa. Joo. Hienosti mennä. Pystyis katselleen niinku pitemmänkin pätkältä. Niinpä. Tänne voi sanoa kuulijaksikin. Niin. Tää on kyllä ehdottomasti mun mielestä niin paras auto täällä. Ehkä tässä tulee se, että tää on varmaan, tai onkin kevyin, niin se massa kuitenkin fysiikalle ei mahda mitään. Niin Joo. kyllä. Ja sitten tässä on niinku normaalit iskuvoimintimet. Joo. Ja vielä oikein hyvät iskut. Tässä on öljyisiä iskuvoimintimet. Joo. Sulla on hyvä tuo, kun se ei lähde kääntää missään kohtaa niin yli tuota ohjausta. Kun monella on se, että jos ei se lähde kääntyy, niin sitten sitä käännetään vielä enemmän. Joo. Mut sittenhän se, kun se ampasee, niin sitten se lähtee aivan eri suuntaan. Penkan päälle. Niin. Oot se kyllä jollakin ajanut. Onko se millään kilpaa tai? En oo ikinä. Sulla on kyllä hyvä ote. Kovaa ajanut vaan teillä. Niin. No ei. Mut semmonen looginen ajotyyli. Semmonen, että... Kiitos. No. Ja rauhallinen se on niinkö tärkeää, että se ei mene semmoisessa säätämiseksi. Joo. Olis vielä yksi kerros näin päin. Joo. Varmaanko? Olen tosi käy vauhtia, mikä en huomannut katsoa. Tämä on hankala kurvi ajaa millä autolla maintuu. Sillä lailla, että se menee. Saako sitä sladissa? No varmaan sen saa, mutta... Mutta ei se aina taho mennä. Joo. No hienosti. Välillä jopa hiukan liikaa ehkä pitoa, tietsä, että Niin. huomaa, että hankala arvioida välillä, että välillä se tietysti nappaa helpommin. Sillä me opettelin aivan 4-vetoautolla kilpaa, niin siihen ajat, siihen pidät kiinni sitä ratista, se et löysää, se käännät sen mitä ranteet antaa, niin silloin mulle sanoi semmonen kokenut rallimies, että jos se siitä joudut löysäämään sen otteen, että ranteet ei yllä niin enää anna, niin silloin se ei oo enää niin järkevää, se pyörän kulma ei oo enää semmonen. Joo. Se tuo verran niin sekin just tää, niin kannattaa käyttää sitä. Tietenkään se nyt välillä lipsamalla lailla itselläkin tuolla, että, mutta niin pääsääntöisesti sitä pyrkii siihen, että se ei oo sitä pizzan leipomista. Niin. 8.5, aika hyvä vaan. Joo, voit peruuttaa tai tuosta saat eteenpäin ja käännyt oikealle. Tai sillä aivan miten vaan pyöräytettä. Sitten tuo. Joo, nyt täytyy ottaa taas joku muutama slow läppi. Näyttää rata eriltä. Joo, se on ihan koiri. Tämä auto on tämä kiihtyvä. On kyllä. Ja sitten se välittyy hyvin tuohon. Tämä on tämmönen vähän kirraava ja liukas kurvi. Joo, näköjään hyvä porrat. Nyt kyllä tuli pohjat tähän kurviin hienouessa. Meni kyllä. Eikö mennyt hieno? Meni hyvin. Joo. Ja minä röhötän nauran tässä.
nauhalle tulee sulle hyvä. Ei, se on hyvä. Hyvä kommentoida. Mutta oli kyllä hieno. Tämäkin on vähän hankala. Pitää pitää siellä, että sä pääst taas tähän sille. Viimeinen. Siinä on vähän kovempi tuo penkki. Tää oli sitten Jukka Korjala. Se ei onnistu monta kertaa aivan kaasua päällä. Se ei onnistu monta kertaa peräkkäin noin hienosti kyllä. Täytyy jarruttaa äsken vielä enemmän. Siinä oli onneksi pehmeä mies. Selvästi helpommin niin kuin hallittua sivuluisua kuin 3 tai 4. Mun mielestä 3 on kaikista haastavin saada jotenkin semmoiseen niin kuin sivuluisu. Siitä ei se perä tunnu lähtevä irti oikein. Joo. Että on niin kuin mun mielestä helpoin ajan näistä tällä. No. 4 oli tosi looginen, mutta kyllä senkin huomaa tietysti, että se on vähän isompi auto. Muistettu. Aika hyvä pito vielä tulee tossa loppuun. Keilat kyllä auttaa tähän. Jep. Tykkääkö? On tää hauskaa. Parasta mitä voi tehdä vaatteet päällä, niin se menee. No niin, tässä ne nyt on. Polestar Arctic Circle 2, 3 ja 4 mallit. Tää kakkosmalli nähtiin ensimmäisen kerran jo vuonna 2022. Nämä kaikki 2-4 mallit esiteltiin ensimmäisen kerran tuolla Itävallassa helmikuun alussa. Tää käytännössä kiteyttää tämmöisen urheilullisen Polestar-brändin ideologiaa, eli pystytään tekemään vielä niin kuin normaalista katuautoista niin vähän tämmöisiä erikoisvarusteltuja autoja, mitä näihin Arctic Circle-malleihin on tullut, niin näissä on korotettu maavaraa 20-40 milliä ja sitten on
3 suuntaan säädettävää iskuvaimennusta. Ja täällä on ihan kunnon Pirellin piikkirenkaat alla, custom vanteet. Ja sitten on autoissa myös lisävalaistusta ja erinäköisiä lisävarusteita, kuten vähän suksitelinettä ja kattotelinettä tavaran kuljetukselle. Ja vielä Polestar 4. Tässä on vähiten korotettu alusta. Siinä on 20 mm korotettu alusta. Muuten kylläkin erittäin rallihenkinen ja kisasen näköinen. Se mikä näissä on vielä, niin täällä on Recaron tämmöiset kuppiralli-istuimet on autoissa sisällä. Ja sitten tässä on itse asiassa ihan kunnon käsijarru myös tullut tähän 4-malliin mukaan. Good. Good. Go. Yeah, let's go. So, welcome to the Polestar 4. Thank you. Take you for a ride. Man, there is a lot of grip. Nice. Yeah, there's a little bit more grip than the standard car. Yeah. You feel the suspension more? Yeah, I How the can body rolls. totally feel it. Like, man, it handles really, really nicely. Yes, it does. This is what Polestar all about. Yes, exactly. And Nice. able to throw it around like this. Yeah. Handles all the bumps and everything so nicely. Oh. That suspension is so works like honey. Yes, it does. Nice. Oh man. That was nice. It was. Thank you so much, Martin. Nicely driven. Amazing to see how Polestar can like do from an awesome car Yeah, like yeah, a really, exactly. really racing car. Exactly. That's nice. Yeah. Thank you. Thank Hope you. you enjoyed it. I really did. I I'm really sorry did. not talking too much. I'm No. not concentrating. Meni vähän liian isoksi. Vaikuttaa ei pysty enää lujempaa ajamaan, tulee seinä vastaan. Vai mitä mieltä? Loppu pitoa kesken. Maximum attack. Ei tällä pysty ajamaan, vaan tämä on pakko ottaa vähän easy. Yes. Aivan käsittämätön peli. Tämä on hankala, kun tippuu ja ulos kallistuu, niin se tappaa.
Thanks for the ride. Kiitos. Pysyykö kamera? Ei pysynyt tarpeeksi. Nyt tuli. Nopeasti vedetty. Sitä mä vilkkuun täällä. No itsekin voi syke nousi. Se kävi kato pari kertaa siinä vähän reunalla. Onko sä ruvennut koittaa rajoja siellä? Oo, vähän yritettiin. No.